Enää tuu vitsejä ollenkaan. Nyt menee jo hiljaisesti tuolla. Sieltä helppo muuttuu. Ikään isä. Oi, mikä rutina saa! Ihanaa, lisää! Aita uutta on puhua. No. Isolla koilla, kato kun on neitte, ne aina vaan tekee tätä. Ne aista vittu! Toisella puolella. Seuraava. Käy se ottaa Krissa välillä. Pikkuisen niinku napsahti. Seuraava me jotain. Tuo Kalle sit. Missä rotasi? Suora mä sinulle. Kapu pois. Virhe. Mikä virhe? Ihan. Antila Janne tekee noin. Varo startti. Seuraava. Missä se toimii? Mitä sä pelkäät koiria? En. Joo. Puoli joista. Kyllä ei starttia, itse starttaa kun tuntuu siltä. Niin. Heti kun sä oot kiinni lähet. Joo! No niin, eiks kukaan halu mennä? Kuka ei mene. No on ihan rohkeasti, no niin, vaan ei tarvitse pelätä saa. Se on helvesti sitten. Seuraava. Joo, tapista lähti irti, aika hyvä. Ei huono. Henkka on Suomen mestari, ja sit oli maailman kovin vääntäjä siinä. Larrakkikin luulisi. Tule. Startte, muistakaa, ottaa startte. Niin, tule tänne. Se on sikäli ihan kiva, se on 7-lapsista perhe. Tämä Henkka on vahva, mutta se on hidas. Aivan puhuta. Kuulisit, että on maan vittumasti. Kato, kun ei osaa puristaa, pitää vaan kiinni. No, se hieltää. Se hieltää. Joo, no, no, se on hyvä. Mä se sivuli. Nyt oli joo, nyt meni. Toinen puoli. Seuraava. Silleen niin kuin totuus. Huomasitko, kun se meni? Joo, nyt meni hyvä. Tuli ihan reunan asti. Joo. Kyllä. Kyllä. Se oli optimaalinen. Seuraava. Tää tarvitsi kans huita sen jossain vaiheessa. Joo, tässä on kaikki vähän. Ei se mitään, kun mua ei saa tonne pystyä pyytää. Timo, Topi! Mulla väsyy. Lenkka. Luktarilla. Luktarilla, joo, vittu se oli just vähän. Mä kysyn Roinelta, kun ketä on lähdössä, niin ilmoitti, että JP ja Eerika. Mä sanoin, mitä, että Luktarilla. Ei Luktarilla. Haisee pahalle. Luktarilla on Ruotsissa Luktarilla. Joo, kutsumanimi. Liikettä, sivuttais liikettä sieltä. Just, nyt se pääsee pakko. Oh, just! Seuraava. Vimpaajat, että kattoo Lenkka. Lenkka kävelee hitaasti. Just. Ei tuo voi noin hauskauksena naurattaa saa. Miten ne pojat ottaa toisiaan kädestä kiinni, kun ne nauraa? Siinä on jotain nyt. Siinä on jotain nyt. Se on se. Käy Jussi. Kato. Ota niitä. Vie se! Jussi seuraava. Topi! Mutta ei kato kynnerpää, ei pysty tyynnyttämään. Käsi oli paikannut sama osuus. No, no, siellä oli paine. Siellä oli paine. Nyt anna mennä Kalle. Tätä on tää ilmeit. Kävihän se siellä, joo. Tää on mun mielestä, se mikä mä tykkään tästä lajista, ketään ei kehuta liialti, ei nouse kusi päähän. Kaikkea vaan nauretaan ja haukutaan ja moititaan. Kiva lähteä maailmalle, vaikka kuinka kova ei harmita, kun kukaan ei tunne sua siellä eikä hauku. Limpoika, katsotaan sitä. Väinä sä hukkina, väinä ylä. Okei. Okay. Älä mene neuvoon. Sillä ei saa puhua ollenkaan. Otetaan toisinpäin. Ei, kun aika kyllä vielä uudestaan. No, valtien kesken. Ei, sulla on niin hyvä pito siellä. Täytyy parhaan voimalla vastaan. Hei. Kalle. Tässä on painoinen mukana. Hei, sieltä jatkoa kertoo sitten. Aika mahdollista. Kuka lähti? Hei, voittaa ja pysyy päivässä. Seuraava, Niko. Siitä niin.
Äijä perätystä sieltä sitten. Ville seuraa. Hyvät on vähän vivut siellä. Mikke Mari. Se on niin vittu, se on hyvin, se on roikkunut varmaan, tullut lisää järkeä. Mitä? Se on väinä vaan. Mä oon aikoina viikon. Ei se mitään, se on totta linjaa tuosta. No, on, niin, siinä on varmaan just, ei ihan oikeasti tulee se pito. Tulee, Topi on pakko, mun mielestä Topi on. Anto on kattoo televisioon. Joo. Aikku. Eikö tää ole tuoleen? On, on. Aina on pitää. Ai mikä se on leffa nyt menossa? Niin. Mä oon puolitoista tuntia ruokin. Kapi käyvä, tuli sun taas. En tuu vielä. Mä katon tää pätkää, vaan tää pelhuu 3,5 tuntia. No se väsyy, uskokaa se väsyy kyllä. Mä väsytti se on jo. Mutta ei sitä huomaa kukaan. Niin. Kyllä se pystyy kotiin ajaa sun automaattiautoon, ei tarvitse sääliä. Miksi tää porukka tulee koko ajan nopeammasta aiheesta? Ne muuten vaan tuntuu siltä. Älä vielä! Yleensä pitää tulla. Aina on. Hyvä. Sitten toisella. Ei nyt väsyttää, sä oot pyörä. Apu! Tule! Hei, anna se peo päälle. Saatko ryssä, saatana? Ryssä. Ei, tässä. Sörjää kun Mikko on supera. Esimerkki tapaus, kun sormi on tyylissä. Hei, hyvä Niko! Aplodit. Onne. Toi pitää tulla tuoreita tänne. Joo, siellä on viisi jätkää venää tuolla autossa. No, nyt? No nyt 2 tuntia vääntä, mennäs katsomaan. Joo. Ei ollut häpä, turhaa etsiä tänään sitten. Mitä nyt vastaus? Niko pois pöydästä. Kiertoo tänne näin. Hei, mitä tää on? Meni sit Jackin päälle. Tuleeks papukin vääntää? Joo. No. Markohan palautui nopeasti. No niin. Sitten kun Henkka on toisella puolella. Mulla on niin sairaan hyvä aerobinen kunto, niin me palaamme nopeasti. Eikö se mennä vaan? En mietin, meniks aina. Timo aina hyppää välistä. Tää. Mitä hänet? Sä oot vasemmalla päällä. Tää. Joo, voitto muuta mulle, jos sun menee ennen toi. Paskat! Ei pidä paikkaa sitä. Enempää ei muun muista pysty antaa eteen tippa. Väärällä kädellä väärää suuntaan eikä sekään vi. Kyllä. Sitä tippaa jaloista. Hei, tippa. Käänny näin ja sitten siitä. Ei jumala. Äijä väsyy. Ei jaksa vettä. Sä jäit vasemmalla pöytään vai? Seuraava. Joo, olkaa hyvä. Ei pitäis olla vaikee. Kiva mennä. Minkä tossa se on? Oh! Nyt pidä paikka. Kato, nyt pidä paikka. Nyt on hyvä. Nyt on hyvä. Oi, oi, oi. Vaihtuu, miestä vaihtuu. Anna pari kirkkaa vielä ja vasenta. Yritä Krissa jäädä pöytään viimeisessä. Mä panen ottaa kuvaa. Ei vissiin mä hukkaan 10-15 minuutin pätkään. Kerrotaan, että se ottaa molemmat käteen. Nyt. Tähän loppuu juhla. Krissa voittaa. Tai te lähette vikkuun. Seuraava pöytä. Ei, vaan uutta. Hyvä. Martteri. Yksi vielä, sä oot viimeinen. Nyt kuka jää pöytään, niin se oli tänään ykkönen. Vaihtuu vasen. Panoksi kovana. Se oli siinä. Onneksi olkoon, sä lähdet ne minuun. Pari karsinnat. Helvetin pitkät karsinnat on. Tämä on varmaan välissä kokonaan toinen videossa kokonaan.